Korpi Forestas, terve. Terveys. Me ollaan täällä nyt Sampon kanssa kertomassa teille, että me ollaan aloittamassa nyt kesän jälkeen niin meidän pilottiasiakkaiden kanssa me seuraavan asteen valmennusprojektit, jossa fokus on nimenomaan se, että osallistujat pääsee kehittämään taitoja ja rutiineja heidän oman kognitiivisen kuormituksensa hallinnassa. Sen kognitiivisen kuormituksen, joka nimenomaan työssä ja työpäivän aikana syntyy. Juurikin näin. Okei. Eli meillä on niinku tämmöisiä niinku, erilaisia mittalaitteita niinku, apuna ja tukena tässä näin. Ja me ollaan nyt niinku itse asiassa luomassa tämmöisiä pieniä videon pätkiä siitä, että kuinka nämä niinku, laitteet toimii. Ja kuinka niistä saadaan niin kuin se paras hyöty irti, jotta näille niin kuin valmennusporukalle on sit niin kuin tosi selkeää se, että mitä niiden kannattaa myös niin kuin seuraa näistä. Ja niin kuin aiemminkin puhuttu, niin mehän niin kuin mitataan juuri sitä, niin kuin sitä kuormitusta, joka ilmenee tämän niin kuin autonomisen hermoston kautta. Eli me mitataan sydämen sykevälivaihtelua ja sitten ihon sähköjohtavuutta, jotka niin kuin, ja pointti nimenomaan näistä seuraamisessa on se, että me pystytään seuraamaan sitten niin kuin 24/7 tai osallistuja se pystyy seuraamaan omaa kuormittumista ja palautumista 24/7 ja sitten nimenomaan niin kuin oppimaan sen, että mikä häntä kuormittaa ja toisaalta minkä tyyppiset tavat palauttaa häntä siitä ja minkä niin kuin erityisesti nyt jos puhutaan työstä, niin minkä tyyppiset tauot sen työn päivän aikana palauttaa sitä. Ja koska työpäivät on myös niin kuin erilaisia, niin erilaiset tauot niin kuin eri hetkiin on niin kuin tärkeää niin kuin huomata, että mikä on niin kuin hyväksi. Ja sitten mä muistin tuosta niin kuin mittaamisesta, niin onhan meillä tässä niin kuin kortisolimittaukset niin kuin mukana myös. Kyllä. Myös. Ja sitten tavallaan tämä niin kuin myös tämä niin kuin psykologinen kulma. Mutta nyt ollaan siis todellakin luomassa muutamia videoita heille sitten. Kyllä. Onko muuta? Pysykää kanavalla, niin seuraa lisää. Ehdottomasti. Kiva. Kiitoksia. Moi. Korpi Forest kiittää. Moi.